No niin, se on morjesta pöytään taas ja täällä ollaan taas Apassin kanssa kuvaamassa pitkästä aikaa. Ja kuten viime kerralla oli lupaus, että kuvataan tämmönen Missing in Action -spesiaali. Eli katsoimme nytten Chuck Norris Missing in Action ja Missing in Action 2 The Beginning ja sit vielä Braddock Missing in Action 3. Eli tämmönen se ekskursio meillä oli. Eli jep. Elikkä kyseessähän on siis Chuck Norrisin tähdittämä leffa. Vuodelta 84. 84 vuodelta tämä, ja sen on ohjannut Josep Zito, ja tässä Chuck Norris esittää Braddock-nimistä. Colonel, eli mikä se sotilasarvo nyt sitten on, luutnantti, jotain tämmöistä. Niin se on Amerikassa sitten, ja sitten saa kutsun Vietnamiin semmoiseen joku... Oikeudenkäynti voisiko olla niinku... Joku oikeudenkäynti näin. Etos... Tai enemmänkin semmoinen tunnustus. Niin, tai tunnustaminen. Niin, joku tämmöinen confession. Eli siis tämmöinen PR-temppu siitä, että niin kuin, amerikkalaisia sotavankeja ei ole niin kuin enää Vietnamissa. Mutta tietysti Braddockhan ei tähän usko, vaan lähtee selvittämään sitten omin toimineen tätä asiaa. Ja päätyy kiristämään tietoja tältä yhdeltä vietnamilaiselta kenraalilta ja saa selville sitten tämän vankileirin sijainnin ja sitten vanhan sotakaverinsa, jota näyttelee M. Emmett Walsh. Niin. Sotakaverin avulla sitten ne kerää homma-aseet ja sitten lähtee pelastusoperaatio. Kyllä. Siis tässä on niin kuin oikeasti koko juoni. Niin. Niinhän se on ja ei se sen kummosempi ole, eikä sen tarvikaan ollut. Ei sen tarvi olla. Siis todella suoraviivainen 80-luvun action-elokuva, ja tää on varmasti tullut sunkin Apassi katsottua useamman kerran. Oi, erittäin monta kertaa. Tästä on itse asiassa hirveän pitkä aika, kun mä katsoin tämän ennen kuin katsottiin tää taas yhdessä. Sitä ei hirveän pitkä aika ole. Mutta tosiaan, tää on eräänlainen jopa vähän seikkailuelokuva. Niin, vähän niin kuin seikkailuelokuva. Vähän niin kuin tämmönen James Bondimainen, että niin kuin, Norris suorittaa salaista tehtävää. Tee se niin kuin omaan laskuunsa, mutta niin kuin kuitenkin, että sillä on selkeästi tämmönen niin kuin, se jutu esimerkiksi niin kuin menee sen naisen huoneeseen ja sitten riisuutuu. Se mikä on vähän samanlainen kohtaus tuossa, siis tuossa viihtyä Kill Bondissa, kun niin se, onkin, se menee sen Maydayn kanssa sinne huoneeseen ja sit hiippailee omille teille. Ja muutenkin siis niin kuin, tämä on 84 vuoden elokuva ja tämä oli kuuma peruna siihen aikaan, tämä amerikkalaiset sotavangit. Ja voisiko siihen sanoa, että niin kuin esimerkiksi James Cameron, kun se on kirjoittanut Rambo 2, niin... Aivan varmasti on nähnyt siis nämä. Ihan varmasti. Tässä on niin paljon yhtäläisyyksiä näissä, varsinkin kahdessa ensimmäisessä. Joo, päästään tuonne kakkoseen, niin sitten mä sanoin, että se on niin kuin oikeastaan Rambo. Niin, Rambo 2, joo. Me selitetään sitä vähän myöhemmin. Mutta niin kuin tässä elokuvassa niin kuin Josep Zito ohjaa, eli Josep Zito oli vähän aikaa sitten tehnyt sitten, tai oli oikeastaan suoraan saanut valmiiksi tuon Friday the 13th part 4. Ja lähti suoraan sitten tuonne Filippiineille sitten kuvaamaan Cannon yhtiön laskuun tätä. Ja hyvä jälkeen. Mun mielestä Josep Zito on hyvä ohjaaja. On. Se on, niin. Mä en montaa, siis ne leffat, mitkä häneltä niin kuin muistetaan, just Prowler, tämä Friday the 13th osa 4, ihan loistavia elokuvia, neljän tähden elokuvia, niin kuin ihan helposti. Joo, ihan samaa mieltä, ja siis Invasion USA ne teki sitten tuon Norriksen kanssa heti seuraavana vuonna. Että siinä tuli Zitolta todella kova... Aika kova putki kyllä. Kova putki, ja siis, niin kuin toi, siis Zito sanoi, että se teki tosiaan Friday the 13th 4 ja sitten teki tuon Missing in Actioni, ja heti sen perään Invasion USA. Ja sen jälkeen Cannon kysyi, että hei, no niin, aletaan kuvaan Avenging Force, eli siis sehän piti olla jatko-osa Invasion USA. Sitten Zito oli sanoi, että mä en jaksa nyt. Täytyy vähän aikaa ottaa, niin kuin teksää. Hajurakoa, niin, vähän taistella jotain muuta. Niin, vähän jotain muuta kuin sitten näitä action-elokuvia sitten. Joo, siinä on muuten toi Fiksi. Mä oon sitä useamman kerran näyttänyt ohjelmassa, mutta niin kuin se on tosi harvinainen. Joo, sä sanoit, että ei ole kauheasti näkynyt. Ei ole kauheasti myynnissä näkynyt suoraa toimintaa VHS-kasettia. Sehän on julkaistu DVD-llä, siis se on se Future-filmin boksi, se suoraa toiminta. Vai lukeeko se Missing in Action? Eikö se ole Missing in Action boksi? Niin. Mulla on se. Joo. Mutta siinähän on kuvalaadut todella huono. Niin eikö se ole suoraan niistä VHS? Joo, siis ihan vitun. Täyskuvalla paskaa kuvaa ja rätisää. Mutta toisaalta taas se on ainoa versio, siis ainoa suomenkin
suomeksi testitetty versio siis tästä kakkosesta, mistä puhutaan kohta. Että sitähän ei ollut ollenkaan julkaistu niin kuin VHS:llä. Jännä homma, mä en ymmärrä. Joo. Koska siis millä tavalla nämä niinku ero, onko se niinku, onks väkivalta nyt se vai? No siis se oli kokonaan kielletty se kakkonen, mutta puhutaan sitä hetkeä päästä. Vedetään tää loppu. Eli me katsottiin tällä kertaa... Siis ykkönen, niin. Joo, siis tää Kino Lorberin boksi, missä nämä kaikki tota, ja sitten katsottiin... Kuvalaatu oli kyllä vitun hyvä. Todella hyvä kuvanlaatu. Ja äänilaatu toimii. Joo, tässä sanotaan uusi 4K-skanni, 35mm, original kamera negatiivinen, sen huomaa kyllä. Mulla oli se aikaisempikin Blu-ray ja siinä ei kyllä musta oli 2010 vuoden näitä MGM julkaisuja. Ei kauhean hyvä kuvanlaatu kyllä, mutta tää täytyy sanoa, että harmita ne ei tehnyt 4K tätä suoraan sitten, niin kuin samalla vaivalla, mutta ilmeisesti sanoi, että no, se on liian kallista, että ei he vitti ottaa riskiä niin kuin sitten. Mutta mä en yhtään niin ihmettele, jos tästä tulee 4K vielä. Kyllä mä kuule olisin sanonut, että kyllä se olisi myynyt. Olisi varmasti, sillä on, näillä elokuvilla on se oma katsojakuntansa ja tuskin ne kattelee kauheasti hintoja, jos se vaan ei syy tonne. Se on niin. No mä oon aina tykännyt tästä kannesta. On tosi siisti kyllä. Ja siis mä en oo nähnyt erilaisia kansiversioita näistä ollenkaan. Näissä on kaikissa sattuna sama. Joo, multa löytyy se suomalainen DVDkin. Siinä on samanlainen kansi sitten, se missä lukee suoraa toimintaa. Niin siinä on kyllä hyvä kansi. Paljonko sä annat tähtiä tällaiselle? Kyllä mä, sanotaan, että tää on aika solidi action-filmi. Tää on aika lailla semmonen niin kuin, hyvin tämmönen... Niin kuin, siis leffa, mikä niinku, kun sä mietit Chuck Norris-elokuvaa, niin se tää on vähän niinku sen tyylinen sulla tulee ekana mieleen. Joo. Tää on niinku semmonen, vähän niinku tämmönen peruna, nakit ja muusi Chuck Norris-elokuva. Siis tää oli yllättävän huumorinpiton. No joo. Siinähän tuli se salakuljettaja siihen mukaan, niin se muutti sen leffan luonnetta aika paljon. Joo, kun se heittää vitsiä tällä ja tällään, niin. Joo, tässä muuten mä kuuntelin kommenttiraidan aikaisemmin, toi ohjaaja sanoi, että hän joutui vähän sen leikkaamaan niitä sen tota, Emmett Walshin juttuja, kun tuli vaikutelma, että se niinku koko ajan niinku pomottaa ja niinku, teksää, niinku vittuilee Chuckin, että niinku halventaa sitä koko ajan, mutta ei me voida pitää näitä, kun niin, tota, no, niin, ei Chuckia voida nyt halventaa ja pomotella tällä, että se tajus sen vasta myöhemmin, mutta niinku, ihan totta, siinä on huumori ja semmoinen vähän ehkä astetta kevyempi. Fiilis tässä kyllä, mutta joo, mä annan 3,5. Mä annan 3 tähteä. Joo. 3 tähteä. Tota, koska, no joo, se toinen on parempi. Niin. Mutta se, tota, sen takia mä annan sille 3. Joo. Että, tota, mutta mä, samat perusteet kuin sulla. Että mulla ei mitään syytä, niin kuin, tää on ehdottomasti yksi semmoisen Chuckin niin kuin lippulaiva-elokuvia. Että voi laskea, että Delta Force kuuluu tähän samaan kategoriin. Invasion USA. Nämä on niin kuin ne, mistä Chuckit muistetaan. Kyllä. Ja ei tällä oikein voi silleen niin kuin mitään pahaa sanokkaan. Että. Mutta joo, jos ihmettelet muuten, missä me ollaan, me tultiin tähän pihaan. Tämä on mun läheinen kirkkopuisto. Se on ollut ihan vittu käsittämättömän kuuma päivä, niin ajateltiin, että nyt illalla tullaan vähän raittiseen ilmaan. Tullaan vähän viileämpää tällä. Ja nämä on tämmöisiä hetkiä, mitä on mukava sitten talven pakkasilla muistella sitten jo. Mutta hei, mennään seuraavaan elokuvaan, että heti seuraavana vuonna tuli sitten Missing in Action 2 The Beginning. Ja oikeastaan tämä piti tulla jo 84 vuonna sitten, mutta siis tämä oli tehty 84. Mikä sen oli? Joo, Lance Hull on ohjannut tämän. Ja se on ohjannut myös Patrick Swayze-elokuvan Steel Dawn, mikä kannattaa katsella, jos ei ole nähnyt. Eli tämähän tehtiin ja jostain sitten tämä jälkituotanto meni venyä tällä. Ja sitten Joseph Zito meni heti kuvaan tätä kakkosta Cannonin laskuun ja ne totesi, että hei, me saadaan tämä valmiiksi. Niin, me saadaan aikaisemmin kuin tämä alkuperäinen piti. Ja sitten siinä oli sillä lailla, että noi Cannonilla joku diili Warner Brosin kanssa, siis mä tiedän tämän siitä kommenttiradasta, niin kuin Warner Brosin niin kuin näitä edustajia tullut katsoa, että mitä teillä on, ja sitten oli näyttänyt tämän kakkosen, ja Warner Bros. Sanoi, että no ei me tätä oikein innosteta ottaa tällä, ja sitten taas toi Menahem Golankin oli sanonut, että it's a prison movie, I don't like prison movie, niin sitten ohjaaja sanoi, mutta eikö sä lukenut käsäriä, tää on vankileirielokuva, mutta any case, ne päätti sitten vaihtaa sillä, että tää piti alun perin olla kakkonen, ja tää piti alun perin olla ykkönen. Tää ykkönen oli, kakkonen oli ykkönen, ykkönen oli kakkonen. Niin, mutta ne laittoi vaan silleen niin kuin kakkosen ja nimen perään Pekinin.
niin, eli sitä selitetään. Niin, eli siitä tulikin prequel sitten. Mm. Mutta niinku, siis todellakin siis tässä on niinku järkeä katsoa niinku, tämä ensin. Mm. Siis tässä elokuvassa Chuck Norris on vankileirillä ja pakenee siitä. Mm. Ja tässä elokuvassa Chuck Norris etsii vankileiriä ja menee hyökkäämään niin sinne. Eli, ja mitähän elokuvaa tämä muistuttaa? Rambo 2 kyllä. Siis vittu, siinä on kohtauksia, niin, jotka niin on melkein kuva kuvalta samoja. Niin. Ja kyllä mä nyt sanoin, että Rambo 2 on tämän siis Missing in Action 2 rip-off. Jonkin näköinen rip-off. Jos, tai ainakin niin yksi suurimmista vaikuttajista, että se on tullut ton näköisenä ulos Rambo. Jos ei ole, mä sanotaan niin hämmästyttäviä yhteensattumia kyllä. Tuotiin huorat sinne vankileirille. Paetaan helikopterilla. Kidutettiin roikottamalla. Kaikki niin kuin niin, ja niin kuin sitten tämä, eli idea on se, että joukko on amerikkalaisia sotavankeja, mukaan lukien Chuck Norris on vankileirillä, ja sitten tämä vankileiri sadistin johtaja alkaa sitten niin kiduttelemaan niitä siellä. Niin, ja se haluaa, että ne tunnustaa. Joo. Tai ilman, tai se nimenomaan Chuck Norris tunnustaa. Braddock tunnustaa nämä sotarikokset. Ihan sama mitä Rambossa oli, niin, että se halusi se kusipää, että Rambo tunnustaa ne. Ihan sama lähtökohta, mutta hyvin yksinkertaisuutta. Norris ja porukat on vankileirillä, sitten ne pakenee. Niin. Ja siis se kaikki tapahtuu siellä vankileirillä, että sieltä ei poistuta niinku ollenkaan. Siinä on siis, okei, lopussa lennetään vittuun. Se on niinku, ja sitten taisi. Ollaan siinä ulkona, että lennetään vittu ja sitten se pistää sitä kenraalia turpaa. Siis mä tykkään tässä niinku tosi suoraviivaisesti, että tää on vähän niinku tämmönen, vähän niinku Great Escape, mutta niin on sitten niinku vietnamilaisen leirillä. Ja plus, että tässä on niinku sadistisia ja raakoja kohtauksia. Kyllä. Ja tästä tullaan siihen, että miksei tätä ikinä ollut Suomessa VHS:llä eikä DVD, paitsi se mikä on siellä boksissa. Niin, siis tää oli kokonaan kielletty. Ei tullut edes elokuviin. Eikö, oliko siis niinku, oliko se mitään selitystä asiaa? Eikö siis valtion elokuva tarkastaa mun mielestä kahdesti kielisen? KK raaistava. No mä tiedän sen, että okei, siellä on pari semmoista kohtausta, mistä tuli se K18. Mm. Etenkin se siltä kohtaus, kun se polttaa elävältä sen jätkän siellä. Joo. Ja sitten se lopussa niin kuin pari äijää myöskin polttaa elävältä. Ja ne on oikeasti siisti tehtyjä, kun ne oikeasti niin tulessa kuin voi olla, ja sitten ne vielä liikkuu ja siinä. On tässä muutama semmoinen, niin kuin äijä lävistyy ansaa, ja sitten se yksi veti siellä pampulla. Joo, sillä tylsällä pampulla onnistui vittu lävistä äijälle. Joo, ja sitten ehkä tämä mun suosikkikohtaus kaikkien aikojen Chuck Norris, kova jätkäkohtaus. Se, kun se pistetään roikkuun pää alaspäin niin kuin oksasta tällä, ja se päähän pistetään säkki, missä on vihanen rotta, ja säkki heiluu tällä, ja säkki menee ihan vereen, ja sitten ottaa säkin pois. Niin se on se rotta, rotta Pratokin suussa oli. Rotta ei syönyt Chuckia, vaan Chucki söi rotan. Tätä me mietitään, että miksi ne lopetti, että no okei, okay, how about this fucking Norris? Otetaan kolme rottaa niin kuin samaan säkkiin. Tai sitten ajattelet, että ei vittu. Tämä on niin kova. Ihan, emme voida niin kuin. Niin. Meillä loppuu keinot. Meillä loppuu rotat. Ei tämä niin kuin puhu mitään. Tämä jatketaan vaan rotat sukupuuttoon vielä tänä päivänä. Mutta joo, siis tosi simppeli juoneltaan ja ihan hyvä niin, jälleen kerran tähänkin pätee tämä, ihan hyvä niin. Kun sinänsä oli alkupuolis, kun hän oli sitä, kun näytettiin niiden elämää siellä ja se, miten persestä siellä oli ja niiden hahmoihin tutustui, sitähän se karkasi. Mm. Niin vittu, se on kaksi, vähän niin kuin kaksi eri osaa leffasta, mutta ne oli kumpikin ihan vitu hyviä. Joo, kyllä mä tykkään. Mä tykkään tästä ja siis niin, mä tykkään tästä niin kuin, okei, ehkä niin kuin toisin kuin Menahem Golan, niin I like prison movies. Ja tää on ainoa Chuck Norrisin vankila-elokuva kyllä. Ja myös siitä, että mä tykkään siitä, että niin kuin, okei, vaikka Chuck pakenee täältä leiriltä, niin se jää sinne leirin niin ulkopuolelle. Niin se piirittää ne niin, sinne. Se niin kuin piirittää, että se haluaa pelastaa muukin kaverit sieltä. Niin, ja sitten ne pahikset edes tiedä, missä se meni. Yksitellähän niin se niitä alkoi niin sitten niinku tiputtaa sieltä. Niin ei mikä tahansa toinen vankileirielokuva, missä käy noin. Ei tuu mieleen. Ei tuu ainakaan yhtäkkiä mieleen kyllä. Että niin ja siinä, jo, täytyy kyllä, jos itse olisi samassa tilanteessa ja olisi päässyt karkuun, niin kyllä mä olisin niin kuin ollut jo todella kaukana sitä leiriä. Kuka tahansa muu olisi, paitsi Chuck Norris. Chucki. Hän onkin poikkeus. Joo. Sun pitää muistaa kuitenkin, että Chucki on syntynyt päivää aikaisemmin kuin Hitler kuoli. Niin. Yhteen sattumaan. I don't think so.
Mä tykkään siitä kanssa sitä loppukähöstä, kun se pieksee sitä vankilaa, johtajaa, sitä vankileirin johtajaa. Siis se ei niinku mahda yhtään mitään. Ja sit se niinku, se saa sen kuristusotteeseen ja se on sellainen, se meinaa taju lähteä tällä. Not yet. Se alkoi niinku tuhakallis. Ja sitten se murska siltä ilmeisesti sydänlihaksen päin. Ei kun, pitikö se niinku tuohon niinku, tiedätkö sä, kylkiluitten, tuon niinku, niinku niin. Kylkiluitten alta ja puristaa paljain käsin luita, niin siinä on kyllä kova jätkä, täytyy kyllä myöntää. Okei, opas, piste. Mä annan tälle 3,5 tähteä, erittäin vahvat sellaiset. Joo. Ja, siis mä oon ihan täsmälleen samaa mieltä. Siis, mä ehkä jopa haluaisin tsukkiasteikolla antaa siis niinku 4 tähteä, mutta niinku, en mä ihan kuitenkaan mene. Invasion USA on vielä niin, se on vielä parempi kyllä. Että se on niinku kaikessa niinku reaganilaisessa niinku tämmöisessä niinku huumassa on vielä parempi. Niin mennään 3. Mutta sanotaan, että todella vahva 3,5 kyllä, tähteä. Kyllä, todella vahva. Niin, että niinku, ilman muuta kannattaa tämä katsoa näistä. Jo. Niin ja sitten älkää välittäkää noista IMDb-jutuista, että siis se on niin saanut... Kakkonen on saanut niin kuin melkein pisteen vähemmän kuin ykkönen, mutta joo, en pysty ymmärtämään. En ymmärrä niin kuin miksi. Koska tässä on oikeasti vakavakin ote. Niin. Tässä on vakavia puolia tässä leffassa niin, aika paljonkin. Niin kuin synkeämpi on, niin kuin meininki kyllä. Että niin kuin. Ja mä sitten pidän myöskin sellaista, niin kuin, että kun kakkosessahan se vedettiin aika iskuksi. Mm. Että siinä oli taustalla porukkaa ja räjähteli. Ihmisiä kuoli, muun muassa Damme näytteli siinä. Niin, Damme on stunttina siinä ykkösessä. Ja tässä sitten, tässä kakkosessa tai ykkösessä, niin se on niin minimalistinen. Niin. Siellä on just ne panttivangit ja muutama vartija. Että se on niinku siinä. Joo. Siinä on aikaa semmoisen niinku, vähän niinku enemmän tähän hahmon kehittelyyn. Niinku, ja näihin sadistisiin, niillä on niinku ehkä enemmän painoarvoa sitten, kun se on tämmöinen sadistinen meininki. Mm. Ja hei, vielä kun muistan, niin sanon, kun kuuntelin kommenttiraidankin tästä Missing in Action 2, niin siinä sanottiin tämä ohjaaja sanoi, että he joutuivat yhden kohtauksen leikkaa MPAA. Eli semmoinen, missä Tsukki pistää sen joen yli niinku vaijeri ja sitten vietnamilaiset tulee veneellä siitä ja sen pää lähtee irti, niin se sanoo, että joo, että vittu, ei me voitu käyttää tätä kohtaa. Me jätettiin se kokonaan pois sitten. Semmoistakin niin, voi tapahtua. Niin, ja sitten se selitti sen, että mistä Tsukki oli löytänyt sen. Niin, se mun mielestä tulee ennen sitä, missä yhtäkkiä sillä on liekeheitin. Niin. Mutta semmoisia asioita voi tapahtua Vilmin maailmassa. Sitten katseltiin tämä osa 3, eli Braddock Missing in Action 3, taikka suomeksi niin suoraa toimintaa osa 3. Filmi vuodelta 1988. Aaron Norreksen ohjaama, eli hänen velipoikansa. Chukin veli kyllä, joka on siis paljon leffoja ohjannut Chukille kyllä ja Chukin kanssa. Mä en muista, mikä se eka Hitman niistä on. Hitman oli ainakin yksi. Yksi on Hitman ja... Olisiko tämä peräti ensimmäinen? Mä en ole nyt ihan varma siis siitä. Ei. Ehkä saattaa olla Hero and the Terror. Vai oliko se J. Lee Thompson? No okei, mutta se ei nyt ole oleellista tässä, vaan oleellista on se, että Braddock palaa suoraan toimintaan jälleen kyllä, kerran kyllä. Jo. Vietnam sota on loppunut ja sitten kun sieltä lähdetään Vietnamista poispäin, niin Braddockin vaimo sitten katoaa ja ilmeisesti tai lavastetaan kuolema. Tai siis pommi räjähtää, niin se Braddock luulee, että se on kuollut siinä. Ja 12 vuotta myöhemmin sitten Braddockille selviää, että hänellä on lapsi ja vaimokin voi hyvin. Jep. Ja hän lähtee sitten tietenkin palaa sinne, mistä pahan alku sai alkunsa. Mm. Hän palaa sitten takaisin Vietnamiin hakemaan vaimonsa ja lapsensa takaisin kotiin. Kyllä. Siinä vaan tulee semmoinen ikävä juttu, että tämä mikä kenraali Min, vai mikä tämä tämmöinen niin kuin jätkä, mikä näyttelee todella paljon yli koko ajan, saa Braddockin kiinni ja sen perhe jää kiinni ja sitten se ampuu sen vaimo ja sitten se niin kuin vangitsee tämän pojan. Ja sitten periaatteessa, siis siinä on koko filmin juoni. Eli periaatteessa niin kuin 50-50, eli tämä kestää mun mielestä... joku siis 87 lukee tässä, mutta siis tämähän on leikattu joku 10 minuuttia. Tämä oli ihan hullu määrä leikattu, mutta mä veikkaan, että toikin on alakanttiin toisaalta. Joo, joo. Niin, siis vähän reilu 100 minuuttia, niin mä sanoin, että 50-50 on niin kuin ensin tätä juonen kehittelyä jännitystä, sitten loput 50 minuuttia ihan pelkkää toimintaa. Pelkkää toimintaa, joo. Eli
Eli joo. Siinä on kaiken näköisiä action-kohtauksia, eli Chukki menee vankileirille ja sitten se menee sellissä ja hakkaa vietnamilaisia ja ampuu vietnamilaisia. Niin. Sitten se karkaa ja tulee taas takaisin. Niin kuin ykkösessäkin. Niin. Siis, joo, tämä on, niin voisi sanoa, että suoraan niin kuin remake ykkösestä. Ja sitten siihen on vielä niin kuin yhdistetty vähän kakkosen tapahtumia. Eli vankileirejä, pelastusoperaatio, ainoa on vaikka tässä jo... Niin kuin American POWs vaan niin kuin tässä on niin kuin oma perhe on sitten niin kuin tulilinjalla tässä kyllä. Että se on niin kuin periaatteessa tämän kolmososan niin kuin ainoa tämmöinen alkuperäinen idea sitten kyllä, mutta niin kuin, en mä tiedä, siis tää on... Mitäs toimintakohtaukset? Mä sanoisin, että ne on aika solid. Kyllä mun mielestä... Mäkin tykkäsin ensinnäkin stunttityöskentely, oli todella hieno. Joo, ja kyllä toi Aaron Norris osaa tehdä toimintaa, vaikka mä en ole nyt ihan varma, tämä saattaa olla, niin, tämä on varmaankin kuvattu Filippiineillä taas, ja siis niin kuin, tässä on varmaan tämä sama porukka ollut tekemässä kuin mitä Apocalypse Nowta, ja mitä siellä kuvattiin varmasti kymmeniä tämmöisiä toimintaa, ellei satoja, niin ne on tosi hyviä tekemään sitä juttua, mitä niin kuin tekee. Joo, ja se, mä kattelin, että jumalata samat ajoneuvot ja samat maisemat kuin esimerkiksi Amerikan Ninja, joka on myös kuvattu Filippiin. Kyllä tässä tuntee olevansa kuin kotona. mä luulen, että Canonilla on jotkut ihan oikeasti ollut niin aikanaan todella hyvät yhteydet sinne ja ihan semmoiset niin kuin omat maaplantaas, missä on saanut ihan rauhassa kuvata. Ja... Kyllähän tässä se tärkein asia on, eli siis se toiminta. Ja mun mielestä tässä soljuu tosi hyvin. Ja tässä ei juuri ole kyllä mitään... Niin kuin, pitkästyttäviä kohtauksia kyllä, että kyllä ne on karsittu minimi. Tässä on tämä, mikä on tähän suomalaisen kasetin takakanteen ikuistettu, tämä sähkökidutuskohtaus. Sitä että... ei näy koko leffassa. Koko VHS se, mutta idea on siinä se, että tämä pahis vietnamilainen komentaja pistää Chukin pojan niin kuin penkkiin, sitoo kiinni ja sitten pistää Chukin niin kuin roikkuun varpaillaan köydestä ja jos se tipahtaa se köysi alas, niin Haulikko räjäyttää sen pojan. Joo. Ja sitten koska se Chukki on niin kova, että se ei meinaa taipua siihen, niin sinne pistää sen nänneihin tämmöiset käynnistyskaamelit. Se antaa vähän virtaa, mutta siitä Chukki saa vaan enemmän energiaa pysyä. Saatana, kun alkaa miettiä, että pelkästään että sitä sähköä tulisi, vaan ne oli pelkästään niin. Siis ne on tekee pahaa. Joo, siis ne teki se on ihan helvetisti kipeitä kyllä, niin kuin se ottaa oikein kunnolla. Joo. Ai saatana, joo. Mutta se on ehkä tämä elokuvan kidutus helmikohta. Onhan tässä paljon myös tämmöisiä verisiä ampumisia. On, ei siinä. Ja tänään kun katsottiin toi Beverly Hills Kyttä 4, niin tuossa, niin se täytyy sanoa, että tämä on semmoinen asia, mitä nykyään enää tehdä, niin kuin, että ammutaan niin kuin paukkupatruunalla ja squipeja räjähtelee oikeasti. Nykyään tämä kaikki tehdään CGI:nä. Ja me vähän sitäkin pohdittiin, että varmaan just sen takia, mitä just kävi Alec Baldwinille, että ammuskieltiin vahingossa kuvauspaikalla ja sitten se kuoli, se, onko se joku kamera-assistentti? Joo, se oli joku kamera, joo. Joo. Ja muutenkin siis sillä lailla, että niin kun, ne pitää hirveätä ääntä ja on oikeasti vaarallisia, vaikka Kyllä siinä, sanotaan näin, itsellä ainakin tinnitti silloin, kun me kuvattiin. Kun me kuvattiin noissa NATO-kommandossa, niin kyllä siinä, jos ei sulla kuulotulppia päässä, niin. Ja myöskin se, että niin kuin se on etu, että jos sä kuvat CGI, niin mä vähän veikkaan, että nykyään, jos sä kuvaisit vaikka Beverly Hillsissä, niin et sä siellä voi tuolla paukkupatronin ampua. Joku sanoo, että ette saa lupaa tämmöiseen. Niin. Mutta se nyt, ehkä nyt vähän mentiin... Sivuraiteille tässä, vaan kysyn tosiaan Missing in Action-trilogiasta. Tämä on niin yksilotteinen elokuva, kuten Chukin ilme. Joo, siis ei se sai osumaan, ei se ilme muuttu. Joo, Chukki on koko ajan. Ja sitten, sen poika, se näkee ensimmäistä kertaa poikansa. Ei se, niin kuin, se on ihan samannäköinen alusta loppuun. Ja mä en voi mitenkään olla niin kuin miettimättä näitä yhdenmukaisuuksia Rambo 3:n kanssa. Joo, samannäköiset helikopterit. Samat helikopterit, sama idea, mennään tekemään pelastusoperaatioon. Siis ehkä niin kuin just tuolla miettii tuosta amerikkalaista habitusta, niin siis tässähän periaatteessa vietnamilaiset kuvataan todella niin kuin raakalaislaisina. Vähän niin kuin Ramboissakin. Niin kuin tällä. Mutta tässä ei se ole niin kuin sitä hyvää hahmoa. Niin. Kaikki on vähän tommosia samoja. Sittenhän tässä oli muuten ykkösestä vähän niin kuin samanlainen sen apuri, se australinen äijä. Niin oli joo, se asemies. Niin, samanlainen äijä vähän niin kuin toi M. Emmett Walsh, vaikka kuka se nyt oli niin siinä tuossa ykkösessä, niin samalla. Eli niin, tässä oli ihan sama eppu. Joo, kyllä. Kun rahalla sai siltä vaikka ja mitä. Niin.
Joo. Mutta en mä tiedä, onko tässä nyt sellainen niin kauheasti kerrottavaa, että niin kuin, siis, tämä on musta ihan ok filmi. Tämä on tämä trilogia, on Chukin merkkipaalutrilogia. Niin, se täytyy muistaa, että se on niin kuin yksi perkälen tärkeä osa toi Braddockin. Joo, ja muutenkin siis semmoinen vähän niin kuin, tähän kulminoituu tämmöinen justiin 80-luvun tämmöinen, eräs tämmöinen amerikkalaisen action-elokuvan niin kuin tästä niin kuin kulmakivistä, tämmöinen viidakkotoiminta kyllä. Kulminoituu oikein hyvin tähän, että en mä tiedä, jos näistä pitäisi valita se paras, kyllä se varmasti olisi toi Missingin action. Kakkonen joo. Kyllä menee ihan. Joo. Itse asiassa aika selkeä. Niin. Kyllä se on selkeästi kakkonen. Se on vähän erilainen ja tolleen. Joo, se siinä on se vakava ote. Ja niin. Mä laittaisin silleen, että kakkonen on paras. Sitten on ykkönen ja kolmonen menee aika hyvin käsikädekkäin. Koska niissä on samanlainen juoni, samanlainen tekeminen. Silleen niin kuin, miten sä nyt lähdet sitten? Niin. Se on näistä niin pikkasen, okei, makuasioita, mutta kyllä mä sanon niin kuin, että ykköselle ja kolmoselle niin kyllä kolme tähteä aika helpostikin saa. Joo. Että kyllä mä sanoisin silti, että mä ehkä tykkään enemmän tästä kolmosesta. Tässä on kuitenkin vähän enemmän actionia. Tässä ei ole tämmöistä niin kuin James Bond-juttua, mistä mä en sillä lailla välitä kauheasti. Siinä se eka on oikeasti niin jollain tavalla seikkailu toimii. Niin. Mutta tämä on niinku ihan suora sota-elokuva. Kyllä, tämä on ihan sota, joo. Joo, ja mä arvostan sitä tämmöistä niinku elokuvatekijöiden niinku yhtä, siis tietynlaista niinku kunnianhimottomuutta, siis tarinan kerronnasta. Mm. Okei, okay, sitten se Chukki pakenee ja sitten loppufilmi ammuskellaankin viidakossa. Niin, niin että, joo, mutta sitten sen täytyisi tulla takaisin. No, sitten se tulee takaisin. Sitten se tulee takaisin ja se ampuu lisää. No, okay, siinä sitten, joo. Kyllä mä heitän tälle niin 3,5 tähteen. Sulla on kolmonen. Mulle tuli kolmonen ja sitten tosiaan siis ihan oikeasti noin stuntityöskentely. Mä just puhuttiin, että tämä työskentely, tämä stuntihommat, niin piäksee mun mielestä muun muassa Commandon. Mm. Koska Commandossa näkyy näitä trampoliinit ja katapultit, siis mitkä heittää. Niin tässä ei sellaisia näkynyt. Tuossa näki, että vittu, että lennettiin korkealta ja välillä selälle ja niskolta. Ja siis yllättävän näyttäviä kohtauksia tässä on. Siis niin kuin se alun se, niin kuin se Saigonin kapina ja sitten kaikki nämä lentokohtaukset ja helikopterikohtaukset. Ja oli tämmöinen rahti lentokonekin, mikä crashasi, että niin kuin, siis täytyy sanoa, että jossain on aika impressive elokuva kyllä. Oli kyllä. Mutta sitten, eikös me vähän puhuttu uhkailtu, että me katsotaan seuraavaksi tämä Train to Busan -trilogia. Eli tässä on siis kolme Busan juna-elokuvaa, eli Train to Busan, Peninsula ja sitten Seoul Station. Joo. Eli tämmöisestä, eikö tämä ole korealainen? Oh, joo. Etelä-korealainen. Olisikin pohjois-korealainen zombie-elokuva. Onko muuten mitään tietoa? Onko Pohjois-Koreasta? Onko sulla mitään tietoa Pohjois-Koreasta? Siis joku YouTubessa oli joku pohjois-korealainen action-elokuva, se on siellä kokonaan. Okei. Okay. Semmoinen niin kuin sota-elokuva, missä on amerikkalaiset työkkää sinne. Okay. Mä katsoin sitä jonkun verran. Ei nyt kauhean mielenkiintoista ollut, mutta kuitenkin. Niin katsotaan nyt eteläkorealainen tää. Mä oon ton Train to Busanin mä nähnyt. Joo. Ja kaksi muuta mulle täysin. Ei oo mullakaan mitään tietoa, mutta tämä otetaan seuraavaksi. Heitä sinne kommentteja, mitä meidän pitäisi katsoa sellaisessa, jos tulee ideoita. Ja muutenkin kommentteja, vaikka Braddockista tällä. Käy tykkäämässä videosta ja ollaan taas mahdollisimman pian. Näin tein. Nähdään pian. Yes. Kato tästä seuraava sitten. No niin, moodarille. Busan, Busan, Busan. Brush, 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 br